sosiaali- ja terveystoimialalla työskentelee 15 000 ihmistä ja mehän palvellaan Helsingin asukkaita, eli kaupunkilaisia. On terveydenhoitopalveluja ja sosiaalipalveluja. Tavaran on meillä sellaisissa kohteissa, jossa on määritelty, että me tiedetään, että meidän oma henkilökunta ei riitä. Meillä on omia vahtimestareita. He ei suoranaisesti tee turvallisuustyötä, heillä on myös paljon muita oheistehtäviä. Mutta että ne kohteet, missä tarvitaan turvallisuustyön ammattilaisia, niin niihin kohteisiin on sijoitettu Avarnin työntekijä. Kun me haimme kumppania turvallisuuspalveluiden osalta, niin tietysti halusimme sellaista kumppania, joka on luotettava, jolla on asiakaspalveluosaamista ja joka pystyy itsenäisesti luovimaan haastavissa tilanteissa. Ei tarvitse heti sitä välitöntä ohjausta. Avarin työntekijät on siitä hyviä, että heillä on erinomainen taustakoulutus, heillä on aikaisempi työkokemus ja se osaaminen, mitä sitten tämä tämmöinen hyvin haastavan asiakkaan kohtaaminen edellyttää. Se, mikä minun on tehnyt vaikutuksen Avarnissa, on nimenomaan se oppimiskyky, halu ja se tietty asiakkaan mukaan toiminnan räätälöinti ja asiakkaan huomiointi kaikin tavoin. Ja nyt täytyy sanoa, että en voi olla muuta kuin äärimmäisen tyytyväinen siihen, miten yhteistyö Avarin kanssa on sujunut.